Myyminen vähänkäytetty.fissä. Rekisteröidy palveluun ja luo oma tili. Valitse myyntitapa sen perusteella, haluatko maksimoida helppouden vai tuoton. Kerää ja laske myytävät tuotteet ja pakkaa laatikkoon. Ilmoita myyntieräsi palveluumme ja laita saamasi eränumero paketin sisään. Lähetä paketti vähänkäytetylle. Kirppismestarimme valokuvaa, nimeää ja hinnoittelee tuotteet puolestasi. Kirppismestari toimittaa tuotteet varastollemme ja me julkaisemme ne myyntiin. Lähetämme myydyt tuotteet eteenpäin ostajille. Tuotot jakautuvat palvelun, kirppismestarin ja myyjän kesken. Tuotot tilittyvät ostajan peruutus- ja palautusajan umpeutumisen jälkeen asiakastilillesi, josta voit siirtää rahat itsellesi. Voit seurata myyntiä oman asiakastilisi kautta. Alennamme tuotteiden hintaa automaattisesti myyntiajan kuluessa. Myymättömät tuotteet voit esimerkiksi lahjoittaa palvelun kautta hyväntekeväisyyteen. Aloita myyminen jo tänään!